FinProfiles on kotimainen tiiviste- ja eristeratkaisuvalmistaja, jonka tuotantotehtaat sijaitsevat Sastamalassa ja Iissä. FinProfiles on toimittanut valmistamiaan tiiviste- ja eristeratkaisuja lukuisille eri teollisuustoimialoille, kuten rakennus, meri, raide- ja lääketeollisuudelle ympäri maailmaa jo yli 30 vuoden ajan. Mä oon Ranna Neero ja toimin FinProfilesilla myyntipäällikkö. Mä oon Marjo Kaitaranta ja mä työskentelen täällä FinProfilesin jatkojalostuksessa Sastamalassa. Tyypillinen työpäivä on, siihen kuuluu paljon myynnillisiä tehtäviä, tarjousten tekoa, asiakkaiden kontaktia, tuotannon kanssa keskustelua. Semmoista ei oikeastaan ole, että se voi olla mitä tahansa profiilien vulkanoinnista veitsileikkuriin tai teippaamiseen. Merkityksellistä mulle on asiakkaiden ongelmiin ratkaisujen löytäminen ja totta kai sit sekin, että meillä on tuotannossa paljon ihmisiä, niin sen takaaminen, että kaikille riittää töitä. Vastuu tästä työstä tulee siitä, että me tehdään itsenäisesti töitä, mistä mä tykkään. No, meillä se näkyy se kohtelu erityisesti sillä lailla, että on annettu vastuuta ja on löytynyt luottoa siihen omaan tekemiseen. FinProfiles kohtelee työntekijöitä hyvin, että mä koen ainakin, että mun eri elämäntilanteissa on tosi hyvin joustettu. FinProfiles on työnantajana isoin arvo, minkä mä näen, että on vakaa perheyritys. Se on niin kuin itselle se ykkösjuttu, mitä pidän tärkeänä. No mun työkaverithan on ihan huippuja, että niiden avulla jaksaa sitten sen haastavammankin työpäivän. Työkaverit on ammattilaisia, kokeneita ja sen lisäksi vielä erinomaisia työkavereita. Siistein muisto tältä uralta on ollut se, kun on ollut yhteiset pikkujoulut. Ne on ollut tosi siistejä muistoja ja sitten se, kun on saavutettu yhdessä porukalla jotain. FinProfilesille kannattaa hakea töihin, koska me ollaan kasvava ja kehittyvä perheyritys ja meillä on täällä hyvä työporukka. FinProfilesille kannattaa hakea, jos sä haluat itsenäisen työn, hyvät työkaverit ja yhteisön tuen. FinProfiles. Räätälöidyt tiivisteratkaisut teollisuudelle.